Moikka. Tässä joskus niin mä vähän miettin, mä olin vähän jossain kahden hommaanko mä tänä vuonna joulukalenteri tai sit en. No, miettisin siihen, mutta tänään päätin, että jos hommasin kumminkin joulukalenteri. Mutta mikä kalenteri on kyseessä? Mä miettisin, että irtokalenteri voisi olla liivaa, mutta ei vittinen. Mutta voisin nyt paljastaa. Tämmönen Kinder. Muista viime vuonna mulla oli semmonen, olisiko se, missä oli valkoisukklasti tehty Kinderi. Mutta nyt tää kerta päätinkin ottaa tämmösen isomman. Joo. Ja sit tää takana löytyy mahdollisesti tämmösiä. Ainakin pitäisi olla. Siellä pitäisi olla 2 kertaa kappaleen Kinder Figure. Mä en tiedä mikä Figure. Sitten on 5 kertaa tuommoista Kinder Mini Chocolate, eli tuommoinen Kinder Mini suklaita. 5 kertaa pitäisi olla myös Kinderin Bueno Mini. Harmi, että mentiin, pitäisikö te vaan tiedätte mikä näkään sinne on. 7 kappaleen Kinder Mini Muna Eggs Hazelnut. Kinderin mini munat hazelnut, joku tommonen pähkinätyyppinen. 5 kappaletta Kinder Chocobons. Jos haluatte nähdä lähempänä, niin tommonen Figuret ja sitten tommonen. Ja sitten vielä noin tuossa on kaikki yhteensä. Tää on mun mielestä tämmönen Kinderi. No kyllä Kinderikin on aika hyvä. Oliko se mikä kalenteri, mikä mä en viittynyt ottaa, on puhdistamo. Se oli jossain vähän melkein 45 €. Niin, kun sit vois vielä sanoa toinen juttu. Et ensi viikolla maanantai eli ensi maanantai eli 17. päivä tätä kuuta, niin se onkin influenssarokotteen. Ja sit en tiedä kuinka monessa se on, sit en oo pysynyt enää laskuissa. Toivottavasti mä en tulisi samanlaiseksi kipeäksi kuin silloin syyskuussa. Toivotaan kauhean yskä juttu. Joo, oliko se mun meinasinko sanoa? Mun täytyy miettiä mikä se oli. Joo. Entä oliko se lauantai, nyt lauantai sunnuntai pitäisi mennä mahdollisesti se kakkua, mun syyskon tytön. Mutta mä en sano kummalla. Ketä siskon tytön synttäri mä menen?
Ja enkä muuten sano vielä mihin paikkaan mä menen ensi maanantai rokotuksiin. Mä pidän se salassa. Sitä vois miettiä, että koska vois maistaa sitä glögi. Pippakakkuglögi maistiainen. Ja sit mulla täytyy pistää vielä harkita, koska pitäisi se live. Joo. Mä täytyy kattoo, että... Mut en vielä lukko sitä, että mä vistin vielä, se on vielä huomenna, voisi olla huomenna, mutta se on kysymysmerkillä. Te näette sit varmaan huomenna, jos on live. Moikkelis, koikkelis. Tänään on Jansku johtaja 33.